kato mitä ne on tehnyt. Ei voi olla mahdollista. Huldaterin häälahja meille. Miten ihmeessä minä uskallan selittää sen hänelle? Syöthän vielä jotain? En syö. Kahvia? Kiitos. Mä ainakin otan kahvia. Se on ainoa, jolla herää kunnolla. No, hauskaa meillä joka tapauksessa olisi. Oli oikein kivaa. Noissa juhlissa on aina sellainen tunne, niin kuin oltais kaikki yhtä suurta perhettä. Sillä tunteella on muuten nyt nimikin. Sitä sanotaan laulaja veljeydeksi. Taitaa pitää paikkansa, kun tuntuu, että se tarttuu vähän meihin vaimoihinkin. Eli mä tarkoitan, että on niin kuin helppo tutustua ja ystävystyä. Tää on sit viimeinen vinkka. Teetis me noin kauas? No totta kai te teitte. Koko sun kerhos seilas sisälle. Pakko mun ne oli kutsua. Tietisit, kuin kylmä siellä kellarissa tuli. Niin. Vois se talonmies pikkasen paremmin lämmittää. Tätä taloa lämmitetään tarkalleen annettujen energiansäästöohjeiden mukaan. Ihan riittävästi. Me ei ite käymään siellä kellarissa. Siellä ei tarjennu edes tanssia. Sitä railakkaammin näytään tanssitun tuolla meidän olohuoneessa. Me kaikki esineet eivät ole kestäneet sitä rytmiä. Niin sanottua rytmiä. Kuule, toi pytty nyt ei ole markankaan arvoa. Kuule, Pilvi, kaikkea tässä maailmassa ei voida sentään laskea rahassa. No, lasit ainakin on kaikki keittiön laseja. No. Niin, laseista puheen ollen. Mitenkäs myöhään te oikein tulitte kotiin? Kun minä, perheen mustalammas, otin kengätkin pois ja tuolla rappukäytävässä, niin sitten täällä onkin Pilvi yksin nukkumassa. No, äiti, se oli vähän vaikea saada irtautumaan uusien ystäviensä parista. Kuinkahan tuon asianlaita nyt oikein oli, herrasi? Joka tapauksessa taksia oli melkein mahdotonta saada. Tuntuuko luontevammalta? Kiitos. Täytyy lähteä tästä työhön. Elämä kun ei ole pelkkää juhlaa. No ei niin, tiskaaminen on inhottava. Meille pitäisi hankkia astianpesukone. Mainio ajatus. Kuka sen kustantaa? Mä luulen, että tämä sitten senkin saa liimatuksi yhteen. Mä otan kahvia.